Tervehdys täältä Lakaisukalenterista ja Voimapuutarhasta. Mitä meidän polulle tällä kertaa avautuu? Aika ihana runo. Täällä on Ollen lintu pienoinen, odottaen innolla seuraavaa päivää. Ja toivottavasti mä muistan kertoa sulle tästä vielä lopussa vähän lisää, että miten minusta tää osuu. Toivottavasti sulla on sama fiilis. Odottaen innolla seuraavaa päivää. Kyllä, se on viikko 50. Ja mulla on täällä taas näitä tämän vuoden voimakortteja, kunnon nippu mukana ja on mulla täällä kivikin mukana. Ja me lähdetään sitten vaan ensimmäiseksi etsiin tästä runosta, kunhan mä löydän sen täältä tässä. Niin aletaan etsiä sulkakirjoitusta. Hiljainen helinä, kuin soitto, öisessä luonnossa, sen viileydessä. Päivän lämmössä viipyväinen, pieni lintu astelemassa, jaloillaan untuvaisillaan heinikossa. Päivän lähes polttamassa, jossa kosteus jo viipyy, antaen kastepisaroiden loistaa illan hämyssä. Lehdillään poimulehti on poiminut omansa. Lintunen siitä siemaisee ja tuntee sydämessään voimansa kasvavan. On ihminen sisimmältään, sydämensä, sielunsa, asuttanut tätä planeettaa jo monesti. Joo, me taidetaan pysähtyä tähän kohtaan etsimään sitä sulkakirjoitusta. Elikkä, jos sulla on voimakortit, niin ota itsellesi vielä sitten se oma henkilökohtainen voimakortti sun tulevalle viikolle. Mutta katsotaan, mitä meille yhteisesti täältä tulee. Olipas se pomppivainen kortti. Täältä tuli mustalaukan. Pysy aalloilla. Tahdot luoda helposti. Juuri tää. Niin. Tahdot luoda helposti. Tahdot kulkea siinä polulla silleen helposti ja rennosti. Joo. Ja tuo luovuus on tietysti, tässä on aika ihana tässä mustalaukan korttikuvassa, kun tässä on tää kukinto, johon avautuu näitä tähtimäisiä kukkia vaikka kuinka paljon ja lopulta siitä tulee se pallo. Niin kuin kaikki laukat on just siitä hauskoja. Joo. Niin vaan sitten ne tulee ja ilmestyy ne kukinnotkin. Joo. Mitä me voitaisiin tästä miettiä, kun ajatellaan nyt tätä, että oli se, että ihan vaan kulkee siinä heinikossa, siinä polulla mikä on. Ja sitten sieltä löytyykin se poimulehti. Se on kerännyt sitä vettä, siitä voi siemaista saada voimaa. Sellainen vapaus. Tämä vapaus on sellainen, mitä mä oon ajatellut tässä, kun mä oon miettinyt 2026, että mitä se olisi sitten, kun on sen polun kulkenut 2026 ja tulee taas uudelleen vuoden päästä tähän hetkeen, niin mikä se on se semmoinen visio tai se ajatus siitä, mitä sinä olet silloin, mitä minä olen silloin, mitä tämä runopolku on silloin. Ja mä ajattelisin, että siinä olisi se vapaus ja helppous, selkeys, se aalloilla kulkeminen. Aalloilla, mitä se tarkoittaa sitten polulla, kun ollaan aalloilla? Se on juuri sitä sellaista, ihan sitä luottamusta ja helppoa kulkua, että mitä tahansa siihen tulee, niin miettii, että aha, mikäs tässä nyt on tämä merkitys mulle? Joo. Elikkä, pannaan semmonen sulkakirjoitus, että miten pysyn helppoudessa. Miten pysyn helppoudessa? Ja ei siinä ole mitään pahaa, jos tavoittelee helppoudessa. Jos tavoittelee helppoutta,
niin se ei ole mikään huono juttu. Joku voisi ajatella, että joo, että no, että ei, että onko se niin kuin laiskuutta. Ei se ole laiskuutta, se on viisautta pysyä helppoudessa. Koska monta kertaa samat asiat voi saavuttaa myöskin helppouden kautta. Ei ole pakko tehdä asioista niin monimutkaisia. Ei todellakaan. Eli pysyä aalloilla. Luoda helposti. Ja se on taas sit sitä itsetutkiskelua, että mitkä on sulla ne keinot, jotka johtaa siihen helppouteen. Onko jotain sellaista, minkä olet opetellut elämässä aikana tavaksi, joka onkin semmoinen monimutkainen tapa? Mulla on niitä ainakin vaikka kuinka paljon. Joo. Noniin. Se oli meidän sulkakirjoitus. Ja sitten me aletaan etsiä seuraavaksi jo tähtiopastusta. Ja nyt kulkee maassa, liitää taivaalla, kulkien joukossa yhtenä miljoonista. Ollen lintu pienoinen, katsoin tätä maailmaa kauniiden silmiensä kautta. Niissä loistaen avaruuden miljardit tähdistöt, iankaikkisuus, sen voima, joka asuu meissä kaikissa pienimmästä suurimpaan. Ja ei ole mitään eroa. Luomakunta on hiljaisena ja vahvana läsnä jokaisessa meissä. Joo. Mitähän tämä tarkoittaa nyt sitten? Tällä kertaa otetaan siis voimakortti. Tässä puhutaan paljon nyt siitä, että avaruudesta ja siitä, kuinka kaikki meistä on sellaisia tähtiä. Ja mikä on tähtiopastuksen kortti? Täältä tulee, mä en muista onko tää nyt, mä aina mietin, että olikohan tää ojakellukka vai onko tää kyläkurjen polvi, mutta leikkimieli. Löytää inspiraatio ja intohimo. No juuri se. Ja varmaankin se, että seuraa sitä omaa tähteään rohkeasti ja luottavaisesti. Muistaen koko ajan, että mikä se onkaan se mun inspiraatio, intohimo ja sitten siihen se leikkimieli. Mulla oli joskus ja on edelleenkin voimaeläimenä delfiini, mutta jossain vaiheessa se delfiini oli tosi vahvasti mulla se semmoinen voimaeläin. Mulla oli pienet siniset delfiinikorvakorut ja delfiini edustaa sitä leikkimieltä. Silloin aikanaan ihan lapsena, kun kävin Särkäniemessä delfinaariossa, niin mä ihmettelin, kun mä siis mä nyt lapsena ole käynyt delfinaariossa, sanotaan nuorena. Koska eihän ne silloin, kun mä olin lapsi, niin delfinaario ei vielä ollut siellä. Siellä oli vaan merileijonia siellä Särkänniemessä. Ne ei mua itkettänyt, mutta sitten kun menin delfinaarioon, niin mä vaan itkin. Ja jos mä näen televisiossa delfiinejä, niin mä itken. Mä en ole kyllä koskaan käynyt silleen, että mä oikeasti olisin niin kuin ihan elävästi jossain tuolla matkoilla käynyt ja tavannut delfiinejä, mutta ne vaan liikuttaa minua niin syvästi. Niissä on joku, mikä koskettaa johonkin syvälle ja se vaan tulee sitten se itku niiden kanssa. Ei voi mitään. Se on vähän niin kuin joku taideteos voi joskus tai joku musiikki tai joku paikka, tiedätkö? Että sä et niinku edes kerkeä huomata, kun sä oot siinä tilanteessa ja sit sulla vaan kyyneleet valuu ja sit sä oot niinku, että hetkinen, että mitä mulle tapahtuu. Että joku koskettaakin jossain tuolla niin sielun tasolla. Ja juuri tää löytää inspiraatio ja intohimo leikkimieli, niin tässä kortissa on juuri nyt sitä asiaa, että mikä on se, mikä sua koskettaa todella. Niin muista pitää se asia mukana sun elämässä, tavalla tai toisella. Jos ei se ole heti ihan se elämän keskipiste, niin ainakin sille annetaan iso osa ja paljon aikaa. Joo. Laitetaanko tähän, että laitetaan semmoinen tähtiopastus, että leikin inspiraationi kanssa.
Inspiraatio vaatii vapautta ja leikkiä. Se ei tule pakottamalla. Mutta kuinka ihanaa on inspiroitua asioista ja saada ideoita ja tutkailla niitä. Ja sitten ne ideat niin kuin rönsyilee, ne on vähän niin kuin puita, johon kasvaa oksia ja silmuja. Ja jos siellä on mukana se sydämen intohimo, niin silloin se on kyllä ihanaa elämää, elää sellaista elämää. Ja ajattelee, että jokaisella se on vielä ihan omanlaisensa se juttu. Ja sitten jos joku asia tuntuu, että se ei tunnu siltä, että siinä on nyt se inspiraatio ja intohimo, niin silloin kannattaa pysähtyä, tutkia sitä, että mikä tässä on, joka ei tunnu hyvältä. Ja sitten mietit, että no miten mä saisin tämän asian tuntumaan hyvältä. Mitä mun pitää vähän muuttaa tässä. Joo, no niin. Sitten me mennään taas eteenpäin. Me aletaan seuraavaksi jo etsiä luutalakaisua. Ja elää elämäänsä kellon tarkasti ja toteuttaen sen, mikä on kirjoitettu tähdistöihin, joihin lintunen pienoinen iltaisin yön hämäryyden laskeutuessa nukahtaa turvaisasti rauhaisasti, odottaen innolla seuraavaa päivää ja sen seikkailuja. Ja tää oli tosiaan Kulleron runo. Tässä mä vähän mietin elää elämäänsä kellon tarkasti. Mä ajattelen sitä kelloa, että se on tää luonnon kello. Ei se kello, joka on sulla ranteessa tai seinällä, vaan luonnon kello, jossa se päivä kulkee, vuoden ajat kulkee, niin siinä kellossa mukana. Kyllä, niissä, miten ne tähdet kulkee tuolla avaruudessa, planeetat, kaikki nää. Ja kun tulee se yön hämäryys, niin silloin ollaan rauhassa. Ja sama juttu, jos elämään tulee sitä yön hämäryyttä, niin kuin joskus tulee, elämä on aaltoliike, niin silloin myöskin se, että silloin hidastetaan ja ollaan rauhassa. Jos nyt vaikka sairastuu, tulee vaikka flunssa, niin silloin kuunnellaan sitä kehoa ja hidastetaan. Ollaan kaikessa rauhassa. Ja samaan aikaan odotetaan innolla seuraavaa päivää ja niitä seikkailuja. Mutta pitäisikö ottaa kuitenkin se kortti? Ja ota taas se oma kortti, koska sillä on nyt sitten taas se oma merkityksensä just sulle vielä lisäksi, koska me ollaan kaikki vähän eri kohdassa siinä polulla. Vaikka me ollaan rinnakkaisilla poluilla ja täydesti varmasti yhtä monin tavoin. Täältä tuli ihmekukka. Tää valkoinen, ihana. Antaudu uudelle ajalle. Antaen joka hetki täyttymyksen johdattaa. Se uusi aika voisi olla vaikka uuden vuoden alku, mutta periaatteessa voit koska tahansa tehdä tämän, että antautua uudelle ajalle. Vaikka tästä sekunnista nyt, että hei, mä antaudun uudelle ajalle tässä seuraavalla hetkellä. Nyt se alkaa tästä, ihan niin kuin menisit portista vaan seuraavaa. Ja tämä, että täyttymys on se, joka johdattaa. No siitähän me ollaan tässä nyt puhuttu. Siitä juuri, että seurataan sitä. Voisiko tänne laittaa semmoinen, että seuraan täyttymystä? Onko se tässä, kun mennään niin kuin lintupienoinen ja odottaa innolla seuraavaa päivää ja seikkailla, kyllä se sopii. Laitetaan niin, että seuraan täyttymystäni. Täyttymystäni. Voi tätä suomen kieltä, tämä on kummallinen välillä. Seuraan täyttymystäni. Joo, se on hyvä luutalakaisu. Ja niinhän siinä käy, että tämä luutalakaisu laitetaan. Jos sulla on tämä 2025 kalenteri, niin tätä ei ole enää paljon jäljellä, mutta täällä viikolla 50 tänne tulee teksti, että seuraan täyttymystäni. Huomasit muuten varmaan, että on aika erinäköistä täällä kuin mitä oli oliko viime videossa viikko sitten tai 2 viikkoa sitten, niin kun oli sitä lunta ja nyt se lumi on kaikki kadonnut, niin on näin vihreätä.
Meillä yleensä se lumi kyllä pysyy, että se harvemmin näin tekee, että se katoo, mutta joskus on ollut. Olisi hauska katsoa, että mikä on niin kuin viikko 50 vuosi sitten, että minkälaista silloin on ollut, onko mä ollut edes ulkona tekemässä videoa. Jos mä muistaisin, niin mä voisin laittaa vaikka linkin sinne YouTubeen siihen videon alle. Joo, katsotaan. Mutta mä en lupaa mitään. Mun ei kannata luvata, kun mä voin välillä olla vähän hajamielinen. On niin paljon muistettavaa. Monia asioita. Joo. No sitten, mä varmaan tähän loppuun otan taas ja luen täältä yhden pienen runon. Mutta semmoisen vaan satunnaisen, että mikä on semmoinen intuitiolla poimittu tähän hetkeen sulle ja mulle. Mutta täällä runotalossa, niin mitähän täällä nyt sitten, mitä mä voisin kertoa, niin ainakin mä oon tänä aamuna vienyt tonne postilaatikkoon niin kalentereita, seinäkalentereita ja pikkukalentereita. Ja lähti siinä sitten niitä pikkuyllätyksiäkin, mitä on, niitä saviesineitä. Ne on hauskoja kyllä, kun niihin mä poimin intuitiolla sen. Kaikki runokirjat, otan sen koko pinon, mitä mulla on. Eli kun nythän näitä on 8, niin mä käytän niitä 7 runokirjaa. Mä käytän 6 runokirjaa. Joo, mä en käytä tätä 7 enkä 8, mutta 6 runokirjaa käytän ja sieltä poimin sen pienen lauseen mukaan siihen saviesineeseen, siihen löydettyyn pikkuaarteeseen, millään nimellä mä nyt laitoin ne tuonne puotiin. Kumminkin, niin se on jotenkin ihanaa sitten, että kun siihen tulee se lause. Ja tulee sellainen olo, kun mä tunnen tietysti aika monet tähtikukat jo siis vuosien takaa. Mä haluan kyllä kiittää tässä samalla sua, joka on ollut siis vuosia runotalon matkassa. Ja olen kyllä kiitollinen sinustakin, joka olet sitten ihan just vasta löytänyt tänne runotaloon. Polku on johdattanut tänne. Kyllä, se on tosi ihanaa ja mahtavaa ja tärkeää. Ja sitten hienoa, kun on tullut sellainen olo, että niinku tuntee ja tietää jo vähän. Että toki mä otan sen runon ihan intuitiolla, mutta silti siitä tulee se tunne, niinku, että hetkinen, että tämähän sopii jotenkin varmaan niin hyvin tälle ihmiselle. Siinä on se energia. Se on sama. Se on yhteneväinen. Ja sitten sitten niitä kalenteripaketteja tuli niin paljon, kun meillä on nykyään uusi postilaatikko, kun halusin sellaisen puisen hienon postilaatikon, niin se on vähän pienempi postilaatikko, kuin oli se muovinen aiemmin. Ja sitten niitä paketteja oli niin paljon, että mä en ole aikaisemmin keksinyt tällaista. Mä oon saattanut sitten odottaa, että okei, että mä postittelen hiljalleen. Tai sitten mun mies, toi Juha, on vienyt mennessään postiin tonne maailmalle asti. Mutta mä laitoin semmoisella koukulla muovikassiin ne osan siihen laatikon ulkopuolelle roikkumaan ja sinne postiljoonille viestin, että kiitos, että siinä on pussissa vielä lisää paketteja, niin mä sain ne kaikki paketit tänään matkaa onnellisesti. Mä katsoin, että postiljooni tuli autollaan ja otti kaikki paketit. Mä en ole vielä kyllä käynyt postilaatikossa tarkistamassa, mutta pussi on kadonnut, niin kaikki on lähtenyt matkaan. Eli jos oot tilannut seinäkalenteri tai pikkukalenteri ja odottelet, niin tänään on lähtenyt postiin. Nyt on keskiviikko, kun mä tätä video teen. Ja sitten seuraavaksi, kun mä nyt tästä ehdin, niin sitten mä teen tilauksen ja tilaan nyt sitten alkaa vuoden 2026 kortteja ilmestyä. Ja se tarkoittaa sitä, että mä muutan tätä taustaa vähän tänne, mutta muuten ei oikeastaan kauheasti tule muutoksia. Ehkä se pakettikin muuttuu hieman. Mä varmasti jonkun verran yksinkertaistan sitä. Mulla on semmoinen tunne, että se 2026, se vapaus, selkeys, myöskin se mun oman tekemisen helpottaminen, niin se johtaa siihen, että syntyy mun mielestä, mä ajattelisin niin kuin kauniimpaa, yksinkertaisempaa, että joskus se voi olla, että sulla on joku pieni asia, ja sitten kun se pieni asia on siinä ja sä kiinnität huomion siihen, niin se pieni asia onkin todella kaunis. Et sitten jos on kauhean paljon kaikkea, niin sitten sieltä ei niinku mikään nouse esiin. Joku sellainenkin ajatus siinä on. Ja nyt sitten kun on tämä kestotilaus, eli tämä mikä menee 2 kuukauden välein tai joka toinen kuukausi, kuinka tämä nyt haluaa sanoa, kun on tämä isompi paketti, missä on aina voimakortteja ja runoja, niin nyt sen rinnalle mä oon pitkään miettinyt, niin tulee semmoinen
pienempi paketti, todella pikkupaketti, joka tulee ihan kirjekuoressa. Ja nyt mä tuossa suunnittelin, että vielä ennen joulua tulisi semmoinen, minkä voit jouluksi tilata, joka on ihan semmoinen pieni kans. Juuri näitä 2025 kortteja ajattelin siinä käyttää, kun mulla on vielä jonkun verran niitä tuolla laatikossa. Ja se tulisi ihan kirjepostissa, että se ei tule tuolla pikkupakettipostilla, joka on vähän arvokkaampi lähettää, mutta kyllähän nykyään on ihan toi tavallinen ykkösluokan kirjekin jo aika arvokas, kun miettii. Mä en tiedä, onko se 270 se ykkösluokan postimerkki mahdollisesti. Joo, kyllä. Mutta tämmöisiä kaikki ajatuksia. Mitähän vielä? Kaikkea vähän voisin puhua tässä vaikka kuinka kauan. Ehkä mun on hyvä, että mä lopetan ajoissa puhumisen ja rupean lukemaan runoa. Ja sitten se vielä, että piti sanoa, että seinäkalentereita on muutama, pikkukalentereita on muutama ja sitten näitä lakasukalentereita on. Niitä mä oon varannut, että niitä on ihan reilusti siellä runotalon puodissa. Mutta ei niistä nyt sitten sen enempää. Nyt me otetaan se runo. Ja hei, tämän myötä mä toivotan sulle ihania lakaisuja sun tulevaan viikkoon. Se semmonen ollen lintu pienoinen ja seuraten sitä täyttymystä. Sillä mennään kulleron polkua edelleen tuleva viikko. Ja nyt mä otan tähän loppuun vielä pienen runon. Ja siinä avautuu kaiken tarkoitus, kun tammi ojentaa oksansa ja juurensa, antaa niiden kiertyä pitkälle maapallon ympäri. Aivan kuin ihmisen tuntosarvet, aistit ja sydän tekevät, niiden matkatessa elämän poluilla yhä uudelleen.